Morjesta vaan kaikille. Se olisi maanantai työpäivä siinä vaiheessa, että lounas. Tauko on alkanut. Mie nautin lounaaksi mun eilen tekemään ruokaa. Se ruoka ei mennyt nyt ihan putkeen tuon rakenteen osalta. Se on aika hirveetä. Että maku on ihan jees, mutta ei nyt mennyt ihan niin kuin nappiin. Minun suoraan sanottuna vitutti eilen illalla niin paljon, että me ajattelin, että me ei julkaise tästä kokkauksesta video ensinkään, mutta nyt kun tuossa on yön ehtinyt miettiä asioita ja ajatus on jalostunut, niin me ajattelin, että se on vähän niin kuin koko elämässä koskee töitä, harrastuksia, ihmissuhteita, jne, niin virheitä sattuu, virheitä tapahtuu, aina kaikki kokkaukset ei mene maaliin, aina kaikki ihmissuhdeasiat ei mene maaliin. Kaiken näköistä on sattunut ja tapahtunut ja virheitä on tehty ja virheitä tullaan varmasti tekemään, mutta pääasia on, että niistä virheistä ainakin yritetään ottaa opiksi ja niitä virheitä ei enää toistettaisi. Et se on sitä suurta viisautta, että jos joku ei onnistu, niin seuraavalla kerralla muistetaan, että tämä ei nyt onnistunut, että tehdään tämä asia toisin. Ja aina yritän tekemistäni virheistä oppia. Niinpä, nyt tulee mun eilinen kokkausvideo ja kohta syön lounaaksi sitä ruokaa sitten tämän videon lopuksi. Lasagne on kokkauksen aiheena. Ja nyt ajatus katkesi, mutta tosiaan rakenne ei nyt ollut ihan, jäi liian vetiseksi, mutta analysoidaan tuossa lopussa vielä tätä asiaa. Mutta hyvää viikkoa kaikille. Toivottavasti teidän maanantai on ollut parempi kuin meikäläisen, mutta tälleen tämä menee. Morjesta vaan kaikille. Mun nimi on Rike ja tervetuloa mun kokkausvideolle. Tänään on sunnuntai ja tehdään vähän parempaa ruokaa. Tänään tehdään mun lapsuuden suosikkiruokaa ja edelleen ruokaa, joka on yksi mun suosikeista. Maistuu aina. Tänään kokkauksessa on lasagne. Sitä Knorrin valmislasagnea on tullut tehtyä aika paljon, mutta muutamasti. Tämä on ehkä joku kolmas kerta, kun teen nämä kaikki kastikkeet itse ja silleen. Mutta tässä olisi nyt ainesosi, mitä lasagne tarvitaan. Eli jos lasagne, varmasti kaikki tietää tämän ruoan, mutta italialainen ruoka, missä on jauhelijakastiketta, juustokastiketta, sitten on pastalevyjä, niitä on kerroksittain. Ja sitten se pasta siellä kypsyy ja se on semmoinen mehevä, juustoinen, sipulinen elämys, tomaattinen elämys. Niin ainesosia. Eli siihen tulee tämä jauhelijakastike, siihen tulee naudanjauhelihaa, pari sipulia, ihan kunnon jötkäleitä. Sipulia on hyvä olla paljon. Valkosipuli semmonen 5-6 kynttä, ei aleta säästelee. Pari purkkii tomaattimurskaa. Sitten on vielä lihaliemikuutiot ja valkopippuri. Tossa on sitten loppuaineksi, mutta mennään tähän juustokastikkeisiin ja näihin muihin vähän myöhemmin. Eli tää homma lähtee nyt silleen liikkeelle, eli mie pilkon sipulit ja valkosipulit ja sitten mie alan paistaa jauhelihaa ja niitä sipuleita tossa pannulla. Se olisi sitten tää lasagnen tomaattinen jauhelijakastike tässä työn alla, eli tässä on tosiaan, kuten edellisessä klipissä kävi ilmi, niin tässä on 400 grammaa naudan jauhelihaa, kaksi sipulia ja
60 valkosipulia. Ne alkaa olla nyt silleen niin kuin siinä vaiheessa, että sinne voidaan lisätä tää tomaattimurska. Pari purkkiä muttia, sitten ne huudellaan vedellä ja sitten nämä mausteet sinne. Joo, morjesta vaan ja tervetuloa Riken keittiöön. Täällä on lasagne. Siitä. Sitten otetaan, huudellaan nää tölkit noin. Dodi. Sitten vähän valkopippuria ihan tälleen hintsusta. Puolteen lusikkaa noin. Ja kaksi lihaliemikuutiota. Voidaan ne tonne tolleen murskata. Niin tulee hyvä, kuulkaas. Sanotaanko, että tämä vaihe on vielä aika easy. Tai siis kokonaisuudessaan tämä on easy. Mutta tämä niin kuin koko tekemisen kriittisen vaihe on varmaan tuo juustokastike meikäläiselle. Että siinä mulla on niin kuin historiaa, että... No, mitä? Moi, unelma. Se palaa aika helposti pohjaan, jos ei sitä yhtään vahdi. Mie tässä tätä... Mie pyöräytän nää ympäri ja... Ja... Muutaman minuutin tossa keittelen. Ja sitten aletaan tekemään sit juustokastiketta. Vai mitä, unelma? Moi! Siinä se nyt pulputtaa. Lasagneen tuleva tomaattinen jauhelihakastike. Tulee kyllä hyvä tuoksu, semmoinen valkosipulia ja senne. Jauhelihakastike on tuolla nyt vetäytymässä, niin siirrytään seuraavaan vaiheeseen, eli juustokastikkeen tekoon. Juustokastikkeeseen tulee seuraavia ainesosia. Elikkäs lähdetään tosta rasvaa, vehnäjauhoa, sit on maitoa. Tää ei ihan riittänyt koko siihen, niin täältä on vielä vähän, jatketaan tuolla. Ja sitten tietenkin juustoraastetta. Ja maustetaan suolalla ja valkopippurilla. Toi juustoraaste tulee sitten siihen päälle. Tuolla on muuten jo yksi lasagne tehty. Se on kasvisruokailijoille soveltuva versio. Mut joo, eli tää alkaa nyt silleen, että muutama ruokalusikka rasvaa kattilaa, muutama ruokalusikka vehnäjauhoa sinne perään, sitten nopeasti se kiehautus, sitten yhteensä 6 desiä maitoa, sen lämmitys ja sitten tää pikkuhiljaa sinne sekoitetaan, tää emmental raaste ja mausteet perään, valkopippurisuola. Mut tosiaan, kuten taisin sanoa jo tällä videolla, niin tää on siinä mielessä vähän herkkää puuhaa, että toi saattaa palaa pohjaa toi hässäkkä, niin siinä pitää vatkata. Siis sekoittaa ankarasti. No niin. Siellä on nyt rasvat sinne, sitten vehnäjauhot. Ne ottaa heti sen värin sitten tää maito silleen vähitellen, eli 3 ruokalusikkaa rasvaa, 3 ruokalusikkaa vehnäjauhoa ja 6 desiä maitoa. Nyt toi alkaa tossa kuumenee, niin missäs meillä on? Tossahan toi. Se oli piilossa. Niin nyt aletaan pikkuhiljaa sekoittaa tätä
emmentaalia sinne. Niin sitten se alkaa, tiedättekö, se alkaa niinku silleen muodostua. Suola ja valkopippuri. Messiini. Kyllä se siitä. Se olisi juustokastike sitten. Sitä myöten selvä, se on alkanut mukavasti sulaa tänne. Emmentaalia. Silleen. Maistoin tota jauhelihakastiketta, niin maku oli ihan jees. Ja tää alkaisi nyt, kuulkaa, olemaan sitä myötä selvää, että uuni on jo laitettu 175. Ja sitten alkaa tää itse akti, eli lasagnen kokoaminen. Siinä on sitten lasagnelevyt ja täällä jossain meillä on tossa on toi tohon. Tää on tää kokkailu. Kokkailu, kuulkaa, semmoista puuhaa, että tiskii syntyy. Tätä ei muuten siis ihan hirveetä. Tästä on vielä erikseen toi testivideo mun kanavalla, mutta ei. Mut tossa kokoamisessa on siis periaatteena se, että jauhelihakastiketta, juustokastiketta, levyt ja sitten taas jauhelihakastiketta, juustokastiketta, levyt. Siihen pitäisi niinku semmoinen nelisen kerrosta saada, mutta aletaan kokoamaan. Ja nyt alkaa sitten se. Mulla tuli tähän mun apukokki, eli tästä lähdetään nyt liikkeelle. Sinne jauhelihakastiketta. Aluksi. Noin, ja sitten vähän juustoa. Ai että, kattokaa nyt hei tätä juttua. Ja sitten laitetaan noin levyt. Tää on vähän siinä mielessä haasteellinen tämmönen pyöreä vuoka, että näitä täytyy vähän tälleen tosiaan. Vähän tälleen tosiaan soveltaen pilkkoa tonne, mutta maku on sama. Maku on sama ja hyvä siitä tulee. Mutta tällä periaatteella nyt jatketaan tää kokoaminen loppuun ja katsotaan sit, kun tää on valmis uuniin, niin mikä on meininki. No niin, se alkais olla valmista ja sitten vielä emmental mozzarella juustoraasteet tähän päälle. Ai että! Tää oli sitä mun lapsuuden siis herkku. Muistan aina tuon sukulaisten luona, kun sain tätä usein. Niin ai että! Ja menin puolet juustosta tonne, mutta ei se mitään. Mut se on siinä ja tunti 175. Ai ettien että! Siinä on kaksi lasagnea. Nyt annetaan niitten ihan rauhas vetäytyy tossa 20 minuuttia sitten syödään. No niin, sitten olis. Siinä olis meikäläisen lasagne, joka se lössähti. Eli liikaa nestettä kautta liian vähän pastaa. Että ja toi ympyrän muotoinen vuoka ei ole hyvä tämmöselle, että tästä tuli nytte vähän semmoinen niinku lasagnette-tyylinen juttu. Mutta pääasia tietenkin on, vaikka minä olisin halunnut esitellä teille kunnon lasagne, niin on se maku. Tässä on tomaatti on tietysti aika hallitseva, mutta sieltä tulee valkosipulia, tavallista sipulia. Ja sitten tuota juustoa. Että maku on hyvä. Mm.
Et mä teen varmasti myöhemmin vidin, missä mä yritän uudestaan lasagneja vähän hiotulla reseptillä ja silleen, mutta kyllä makumaailma toimii. Ehkä jollekin tää saattaa olla himpun verran suolaton, mutta mulle tää tuo niin kuin siis oikein hyvä nautin. Mutta kaikille oikein hyvää viikon jatkoa ja kokkailkaa te kanssa. Ja me nähdään taas seuraavalla videolla. Se on moro. Kiitos kaikille. Moi.